Joskus mä teen sillä tavalla, että kun käyn kaupassa, niin ostan jotain juustoa, mikä on esimerkiksi kalleinta. Ja jos siitä ihan pienen palan ottaa ja, tai ostaa semmoisen, niin se ei niinku kovin paljon maksa loppujen lopuksi. Siis pääsee niinku eri makuihin. Ja samaten nyt mä ostin semmoista lihaa, mä ajattelin perunakeiton tehdä. Näytän nyt vaan, että mikä tämä on. Nyt tuosta mä ajattelin tehdä semmoisen perunakeiton, lihakeiton. Niin, nyt tämä keitto on valmis ja kaupasta myydään siis monenlaista ruokaa ja kaikki ne on niin kuin tarkoitettu syötäväksi. Tietysti joitain rajoitteita on, mitä tuossa Raamattu puhuu veren syömisestä, että siinä on sielu. Ja sen tähden sitä karttaa ja se on niin kuin laitettu sinne siis tähän uuteen puoleen. Jos tämän lihan makua niin kuin tässä arvioitte, niin se vähän olisi semmoinen niin kuin riistaeläimen niin kuin peura. Hiukan semmoinen kuivahko. Mutta muuten ihan hyvä. Semmoinen kirjoitus, että ihmispelko tekee paun. Ja mä ymmärrän sen sillä tavalla, että on esimerkiksi aviopareja, toinen on kristilliset arvot ja toisella ei. Ja sitten tämä ihmispelko tekee paulan. Esimerkiksi toinen haluaisi hengellistä elämää ja haluaisi niin kuin seurakuntaa ja tämmöistä. Toinen on kiven kovaan, aivan toista mieltä. Ja määrää niin, että toisen hallitsee siis toista. Niin tämä on se, että tekee paulan. Ja paulahan on ansa. Niin kuin paulalankakin on semmoinen, niin kuin metsä riistaa, pyydystää joku, niin se on semmoinen lanka. Sitten paulalla voi niin kuin jopa kaloja pyydystää, että niin kuin, niin paula on ansa. Näin mä ymmärrän, että paula on ansa. Se voi olla toki muutakin, että, mutta sanotaan tämä elämän kokemus tavallaan puhuu, mitä enemmän iäkkäämpi ihminen on, se oppii ymmärtämään, että noin niin semmoinen että määrittelee itse oman elämänsä ja laittaa niin kuin omat päätökset tekee itse. Niin kuin nuorella ja lapsella toiset tekee sen päätöksen
Se on mun mielestä aika suuri vahinko, jos toiset määrää kokonaan toista. Että siinä mielessä on, että ihmispelko tekee paulan. Toisaalta ei pitäisi ihmisiä pelätä, vaan ainoa, mikä sanotaan, että pelätä Jumalaa. Mutta se tarkoittaakin sitä taas, että hänen pelkonsa, että varjeltuisi tästä ajasta, että on niin kuin valmistautunut, pyytänyt syntejä anteeksi. Ja tämmöinen, jokainen kuvittelee sitä, kuinka se on tämä Jumalan pelko. Ei se tarkoita sitä, että Jumala on paha, hän niin kuin rankaisee omiansa, vaan hänellä on hyvä tahto, koska hän on luonut ihmisen. Ja omaksi kuvaksi. Sen tähden ei tarvitse hävetä omia kasvoja ja omaa itseensä. Jokainen on juuri semmoinen kuin on. Niin tämä on semmoinen juttu. Mä oon niin kuin pikkasen oivaltanut tätä juttua, että noin niin, ei ole häpeämistä omassa itsessään, koska on Jumalan kuva. Luokaamme omaksi kuvaksemme, sanotaan näin alkutekstissä. Sitten tuo ihmispelko tekee paulan. Esimerkiksi tämä nykyinen järjestelmä, mikä on työelämä, se saattaa tehdä niin suuren paulan. Sitten voi olla semmoinen juttu, että haluaisi mennä sunnuntaina johonkin hengelliseen tilaisuuteen, mutta ei ole mahdollisuutta, on työ vie sen ja että on niin kuin, ei pysty niin kuin määrittelemään omaa vapaa-aikaansa. Toiset määrää ja varsinkin siinä tapauksessa, jos on niin kuin tunnollinen ihminen, joka tekee niin kuin kaikki tip-top ja on niin kuin ylhäältä käskettyä kaikki, niin se tekee. Ja sitten kun elämä on jo loppupuolella ja huomaa, niin, että mun elämä on mennyt, mä olisin voinut jotain muuta tehdä. Mun kutsumustehtävänä esimerkiksi olisi joku saarnaaja tai joku hengellinen virka. Se on sammutettu. Ja se johtuu siitä, että toiset on hallinnut. Tämä on se paula. Palla voi olla myös semmoinen, vaikka kuinka olisi niin kuin ihan tämmöisessä hengellisessä toiminnassa tai jotain, mutta on semmoinen päälle päsmäri joku, joka määrittelee toisen palvelustehtävän ja itse kokee, että tekee, niin, että olisi niin kuin tämmöinen Jumalan kutsu johonkin muuhun. Toiset määräävät ja vaikka ystävällisesti sanookin ja taputtaa sille, että sä oot pätevä tässä ja teet tällä, niin se oma kutsumustehtävä tuhotaan toisten käskyjen määräyksestä. Vaikka nyt määräyksestä, mutta annetaan niin kuin, taakotetaan tavallaan niin kuin semmoisilla tehtävillä, mitkä ei ole. Toinen homma, että saattaa olla joku nuorempi, mikä haluaisi olla kuorossa laulaa ja olla niin kuin esillä. Niin on ne päälle päsmärit, mitkä ei niin kuin anna mahdollisuutta eikä uskalleta sitten kysyä siitä, että mulla olisi tämmöinen juttu. Ja sitten toi väärin ymmärtäminen on usein kanssa, että ymmärretään väärin.
toista, vaikkei sitten olekaan mitään niin kuin, tämä on myös semmoinen paula. Aina on se niin kuin ihmispelko. Halutaan niin kuin toista ihmistä tavallaan, tai kuvitellaan, että se on sitten tyytyväinen, jos mä teen näin ja näin. Mutta loppujen lopuksi niin me itse täällä vaelletaan ja eletään, niin olisi syytä pitää huoli siitä, että tekee sitä, mikä on niin kuin oma polku tavallaan. Ja tietysti tuo sanan tunteminen on tärkeä. En ole kyllä yhtään suunnitellut, mitä mä juttelen, mutta tämä oli nyt tämä erikoisruoka, minkä mä tähän otin. En ole ikinä tämmöistä syönyt. Mä tein joskus semmoisia löytöjä tuo kaupassa, että katselin jotain erikoisruokia ja sitten tulee otettu. Se on vähän semmoinen niin kuin pongaus. Pongaa aina jonkun uuden jutun. Saattaa olla, että siitä tulee semmoinen hyvä jatkoakin vielä semmoiselle jutulle. Joku tietysti haluaa tietää, että mitenkä mä voin. Mä voin vähän kohtalaisesti, mutta ei niin sanotustikaan hyvin, koska mulla justiis toissa iltana yönä ambulanssi kävi, kun meinas taju mennä. Se on toi sydän semmonen juttu, että se on vähän heikolla nyt, että siinä ei ole niin sillä voimaa, että kun on tässä kaksi invarttia tullut, sydäninvarttia, ja niin saanut korjattua sen tähden, koska mun voimat oli niin heikot ja sydän pysähtyi tällä viimeisellä kertaa, ne joutui laittaa sitten sillä sähköanturolla, millä nimellä se sitten onkin, laittaa uudestaan sydämen toimintaan ja toisella iskulla sitten rupesi niin kuin rytmit olla ja kaikki kunnossa ja samalla mun henkeni muuten lähti ruumiista irti ja sitten tulin takas ruumiiseen siinä vaiheessa siinä oli henkilökunnalla kiirettä ja ajattelin, että mikä kiire on, kun ne vei niitä sitä sänkö, semmoinen baari, niin kiireellä vei sitten sinne osastolle. Niin vasta nyt jälkeenpäin sitten oksasin sen, että siinähän on vaaransa, että se pysähtyy uudestaan tai tulee tällaista. Että tämä elämä kuitenkin, niin mun kohdalla on näin. Olisi voinut jopa lähteä elämästä, mutta kuitenkin on jatkoaikaa ja kyllähän se elämä on aina elämisen arvo. Tämmöinen on niin kuin
jos joku haluaa kysyä, että mitä kuuluu, niin kuuluu hyvää. Mä sanoisin hyvää, koska elämä on nyt tällä kertaa hyvin, mutta tämmöistä on elämässä sattunut. Tämä on tämmöinen. Tietysti moni ei tykkää, että tässä on niitä vanhoja juttuja, jos jostain sairauksista puhutaan, että se on semmoinen yleinen juttu. Mutta kyllä se on nuoremmillekin. Me eletään aikaa, kunnes aika loppuu. Raamatussa puhutaan yhdessä paikkaa, että tulee loppu. Ja mikä se loppu on? Ja silloin tulee loppu, sanotaan. Loppu on se, kun on tämä ylöstempaus ollut, ja sitten on ensimmäinen ylösnousemus ja toinen ylösnousemus on kuolema. Ja on kaikki, sitten Jeesus alistaa Jumalan kuningaskunnan ja antaa hänelle kaiken vallan, että hän on kaikki kaikessa. Silloin ei ole mitään väliportaita. Niin silloin tulee loppu. Se on niin lopullinen ratkaisu. Tämä asia on mulle selvinnyt ja avautunut, kun joku sanoi, että mikä on loppu. Kyllä se käy tuolta Raamatusta selville, että mikä on loppu. Mutta sitä ei moni tiedä. Sitäkään ei moni tiedä, että Jeesus antaa isälle sen vallan, minkä hän niin kuin antoi Jeesukselle. Että se annetaan valta, että Jumala olisi kaikki kaikessa. Nämä on semmoisia pieniä yksityiskohtia, mitä on. Että noin. Sitten on semmoinenkin kirjoitus, että vahvaa ruokaa ja sitten maitoruokaa. Että ne, ketkä olisi pitänyt jo aikaa sitten olla niin kuin syvällistä tekstiä tuoda, niin te olette taas niihin alkeisiin mennyt ja teidän tarvii niin kuin maitoa niin kuin lapsille. Eli mä vähän ymmärtäisin, tämä nyt on vaan semmoista ajattelua eikä mitään tulkintaa erityisesti. Maailma on vienyt ja kaikki, sanotaan, olosuhteet on kiire, pitää tehdä sitä ja tätä, eikä oteta sanaa, mikä on kuitenkin ihan kaikkisen tavaran aarre. Niin, ja tutkita sitä, niin sitten on sillä, että musta tuntuu, ja on niin kuin oman mielipiteen mukaan aina mennä, että on, eikä ole sitten tuntemusta. Mutta jos oppii kirjoitukset tietää, niin voi aina niin kuin niistä verrata, ja että mitä ne on. Mä pidän niin kuin huonona asiana, kun on niin monta käännöstä, Raamatun käännöstä. Jos olisi yksi käännös, mikä olisi se, mikä on tosiaan puhuttu ja mikä on ollut niin kuin se alkuperäinen ajatus ja lähtökohta, niin ei olisi semmoista niin kuin vääntöä siitä, että mitä on tarkoitettu. Mutta nyt tarkoitushakuisestikin haetaan monia asioita väärin sieltä, että niin kuin uskotellaan asioita.
Se oli siinä. Kiitos kun katsoit videon.